Morjesta vaan kaikille. Tänään olisi taas jälleen uusi unboxaus. Tullut Kiinasta. Tää tuli jostain Saksasta. Chin mounts, eli kypärän kiinnitys. Tänään päivän aiheena on avata nää. Tää tulee swingisuojaa ja GoPro-tavaraa. Ja sitten mä näyttäisin teille, että mitenkä asennetaan niin swingin tarrat tai tarroja yleisesti mopon katteeseen. Mutta aloitetaan eka vaikka. Aloitetaan tämän pienemmän paketin avaamisesta. Katsotaan mitä täällä tulee. Tää pitäisi tulla siis GoProlle kiinni mun kypärään. Ja sellainen GoProlle sellainen vähän niinku tuulensuojahomma. Tällainen. Onko muuta? No täällä on joku ja tollanen. Ei tää tonne. Aloitetaan vaikka tää ekana. Toikin tonne. Tää menis tohon. Oho, tää on vähän. Tää on vähän kyllä rutussa ja haisee Kiinalta, vaikka tuli kyllä Saksasta, mutta varmaan Kiinassahan nää kaikki tehdään. Joo, no tää varmaan asettuu vähän paremmin kuin saatan GoPron ympärille, mutta siis jos haluaa joskus kuvata ilman mediamodia tarvii silti, että kuulisi mikistä jotain, niin tän kun heittää GoPron ympärille, niin periaatteessa pitäisi kuulua. Joo, no laitetaan se vaikka tohon. Tää on se, minkä takia mä tilasin. Mä tilasin ton sen takia, että mä sain vaan ilmaiset postit. Tää on se real thing. Eli käs. Oi. No kiva homma. Jaha. Joo, tosiaan tällainen Chin mounts. Ei ole missään kaupallisessa yhteistyössä eikä mitään muuta. Näin asiallisen mainoksen ja että miten saa hyvää mestaa hienosti GoProon kiinni, niin ajattelin tilata testiä ja katsoa, että miten tää toimii. No, ei siinä sen kummempia. Tää vaikuttaa tosi vähän kyllä ehkä, varmaan vähän pitääkin joustaa, mutta no, me nähdään kohta. Ja tää on sellainen safety mount. Kai. Tää menee niinku, varmaan avataan nää, sitten puitetaan tuolta jostain GoProsta ja sitten aletaan johonkin, että jos tää pettää, niin se ei GoPro päästä tippuu välttämättä. Mutta, joo, laitan ne hetkeksi sivuun, tonne. Ja tuli Chin mounts tarroja, no niin, ai että. Instruction manual, ei näitä nyt tarvii, mitä hittoa. Sitten, isomman paketin pari. Aha. Täällä voisi olettaa, että on swingisuojat. Joo. Ja täällä. Joo. No meillähän tuli siis aika todella monta pakettia. Oi. Selvä. Tää heitää tonne. Ollaan vaikka tästä vihreästä aina taas sulle. Katsotaan mitä täällä on. Joo, täällä on yksi mikki. Onko kaksipuolista teippiä? Tää on hyvä. Saatiin kypärää heitetty hyvinkin. Katsotaan vähän se, miltä tää näyttää. Joo, tää voisi olla ihan sika hyvä. Tän kun sais kypärää kiinni. Ai että. Tätä pystyy vielä tästä säätääkin. Mä en tiedä, onko toi hirmu hyvä. Sitten taisin mä vaan vedän jollain nipparilta jollain teipillä kypärää. Mutta siis joo, tosi asiallisen sen tuntunen. Ja tähän väliin pieni shoutout Miksuville. Jeesus mua ihan sikana näitten kanssa, että millainen mikki saattaisi toimia tossa GoPro Media, kun kaikki mikit ei toimi. Ja tietääkseni näillä viivoilla, mitä tässä on, toi musta vyöly, niillä oli jotain merkitystä mun mielestä. Tää pitäisi nyt olla sellainen, mikä toimii. Mä tilasin kyllä pari muutakin ihan vaan varmuudeksi, mutta shoutout Miksuville, kun jaksas jelvata meikäläistä, niin saadaan kunnon motovlogit aikaiseksi. Sitten, avataan tää. No. Ahaa, täällä on siis GoPron panssarilla sit. Just näin. Noniin. Pääsee GoPronkin suojaamaan sitten, että ihan, jos se jotain kolhii tai jotain, ei mene ihan paskaksi. Ei hajukaan mitä täällä on. Vaikka siitä. Jaha. Tonne vaan. Jaa, tästä tuli tohon vanhaan GoProoseenkin toi mikkiadapteri. Peite mikki. No hitto. Tää on tällainen oikein kunnon lavalier-mikki. Ei kun en mä tiedä onko tää semmoinen. Joo, tässä on 2 raitaa. Tilasin näkin testiksi, että onko näillä eroa tai mikä näistä toimii, mutta katsotaan. Tämähän on aseen. Tää tuli siis adapteri messiin. Nice. Ei yhtään hassumpi. Tää vaikka tonne. Laitetaan tonne. Sitten tällainen. 1 mikki lisää. Niin, ekas oli 1 tässä, äsken oli 2 tässä on 3 viivaa. Tai noita raitoja. Joo. Äkin näyttää tosiaan asialliselta. Muuten jäykkä tää. Hyvä. Ja sun pitäisi laita nää kyllä itse asiassa kanssa.
Ei hassumpi. Noin. Pakettiloosi. No, tää tuli mun kännykkään vaan, joo. Nipparitkin tuli messissä. Ja siis joo, tilasin nää tosiaan ihan suoraan AliExpressistä, koska mitä järkeä maksaa jostain 24MX:stä näistä joku 30, kun nää saa, taisi olla 8 euroa AliExpressissä, että jos sä oot miettinyt mistä näitä saa hyvää hintaa, niin käy ihmeessä katsoa AliExpressistä, sieltä saa oikein mainiolla hinnalla. Tai varmaan Temustakin saa kaikista näistä muista. Nää laitetaan kanssa sivuun. Ja sit mä käyn hakee liimaustarvikkeet ja ruvetaan liimaa näitä näin. Palataan ihan tuota pikaa. Nyt ollaan takaisin, kaikki vermeet haettu. Tarra, talouspaperi, tarra lasta ja tarveita. Nyt on lääkäriveitsi, mutta sama asia. Tää ei ole pakollinen välttämättä, mutta joissain tapauksissa saattaa tarvita. Mitkä on kaikki asiat, mitä täällä tarvii muistaa tai kannattaa muistaa? Ensimmäinen asia on, että suositellaan liimaamaan aina kaikki tarrat niin noin plus 15 asteessa ja puhtaaseen pintaan. Ja jos haluat varmasti, että pysyy hyvin, niin just kuumalan puhaltimen tai jonkun föönin tai jonkun kanssa, niin tulee kaikista paras. Eka, aloitetaan Fireista. Näinkin kun tullut Kiinasta, niin näissäkin kaiken maailman varmasti jotain hemmetin tehdasrasvaa ja kaikkea muuta, niin aloitetaan sillä, että pyyhitään nämä nätiksi. Pitää kaikki mähälä pois ja rasva, mitä niissä saattaa olla pinnassa. Kertaan hetkeksi tonne sivuun. Noin, saman tälle puolelle. Mä en nyt tällä kertaa ajatellut käyttää kuumalan puhallinta, koska ollaan sen verran lämpimässä ilmatilassa ja näin mene heti pyörään kiinni, ne kerkee vähän niin asettautua siinä. Mikäli asennet joskus tarrasarja on hirveä kiire, niin suosittelen käyttää kuumalan puhallinta, niin ne saa kunnolla istua siihen. Tai istuu ne kyllä hyvin, mutta saa kunnolla jämähtää ne siihen. No sitten. Päätetään kun vasta aloitetaan. Otetaan vaikka tästä. Laitetaan tää sivuun. Ja tätäkään ei välttämättä kaikista tarvitse. Jossain tilanteessa tää on tosi hyvä. Mä otan varuiksi, mutta näytän vähän teille, että esimerkiksi jos liimat koko katesarjan niin tarrat, niin tää on ehdottomasti hyvä tosi monessa asiassa. Ja esimerkiksi jos sä otat swingiin, nythän mulla näin itse swingin suojat tässä. Siitä swingin laitosena on tosi kätevät. Näissä on aika hyvä liima, niin se ei haittaa, jos näin vähän menee johonkin. No, ei se auta, kun alkaa mallaamaan. Se taas täältä päästä ekana. Testataan laittaa toi tähän, sitten vähän mallataan, että jos se vetäisi tosta kiinni, niin se olisi aika keskellä ja aika hyvin. Menee vähän ehkä pitkäksi tuolta. Meneeköhän tää muuten hyvin? On tuolta ihan päässä ja tosta niin. Joo. Sitten aloitetaan painaa täältä kunnolla tää. Oho, sinne meidän se tulee ilmanopla. Otetaan siirrytä. Noin. Painellaan peukulla. Tää menee varmasti hyvin, eikä tule ilmakuplia, mitään muutakaan semmoista. Ja ainakin tää tarra, mitä mä käytän, niin tän voi vaikka tän kertaalle liimata, voi irrottaa ja liimata uudestaan, mikäli menee huonosti. Sitten katsotaan, että menee hyvin eikä ilmakuplia tuohon tarraan. No se meni nyt vähän pitkäksi, mutta se ei haittaa, koska se on täältä ihan oikeassa paikassa. Niin nyt tulee käyttää tämän verran tarraveitsemme. Eli ekaksikin tällä päällä painetaan se ihan tonne nurkkaan. Noin. Ja sitten leikataan varovasti ylimääräiset pois. Noin. Ja tadaa. Siinä on ensimmäinen valmis swingisuoja liima. Periaatteessa valmis. Voidaan laittaa se sivuun ja laitetaan toi vaikka tohon. Laitetaan tuolta taas aluilleen ja sitten mallataan ennen kuin läntätään tohon. Tää on aika hyvä siinä. Katsotaan, ettei ilmakuplia tohon. Ei. Sitten painellaan. Oi, jää. Noin. Oi, mä vähän käsiä kyllä. Noin. Sitten liimallaan nää tähän samalla kunnolla painatte peukulla ja oikein kunnolla painetta. Niin se siinä pysyy varmasti kunnolla sitten. Näin. Ja tässä tapauksessa me voitaisiin myös käyttää tätä. Sillä ei ole mitään väliä, käytetäänkö tätä vai peukaloa. Mä tykkään aika usein käyttää peukaloa.
Se isommissa tarroissa, kun teippaa autoa, niin silloin tää on todella hyvä. Silloin ei peukalolla tee mitään. Tällaisessa pienessä niin istuu peukalolla oikein hyvin. Vedetään se ihan tonne. Noin. Otetaan meidän taikuriveitsi. Ja tähän sama homma tällä, että hinkataan toi raja tuolta kunnolla selville. Noin. Ja sit leikataan ylimääräiset veke. No, se on valmis. Tämäkin. Tadaa! Se on siinä. Mietin, että mä voisin käydä irrottaa kotarista maskin. Voitaisiin liimata siihen myös se maskin tarra. Niin saatte vähän vielä sellaista fiilistä, että mitä tää niinku periaatteessa oikeasti tapahtuu. Se on nyt siinä, se on valmis. Palataan ihan just tuolta pikaa. Taas jälleen täällä takaisin. Joten nyt aloitetaan sillä, että irrotetaan tästä nykyisestä maskista tää tarra. Ja huutaan maski meillä tulee tähänkin tarra. Mutta joo, aloitetaan sillä, että irrotetaan tää ja putsataan tää. Mä laitan tän varmaan niinku nopeutettuna, niin ei mene teillä niin kauan. Nyt on irrotettu, vähän ei liimoja, näitä pitää ottaa sellaisella tietyllä aineella, mä käyn kivasella sen kohta. Ja noniin, nyt ollaan taas takaisin back in business. Ja siis tää, mikäli tykkäät liimailla paljon tarroja tai joudut paljon taistelemaan tollasten tarraläiskien kanssa, niin tää on hemmetin hyvä tavaraa. Ja mutta olkaa varovaisia, jos vedätte tällä tarraan esimerkiksi tohon, jostain tietynlaista tarroista saattaa lähteä se kiilto tai sellainen. Ja tällaiseen näiden jälkien putsaaminen on todella hyvä. Mä koitan sitten tuohon valoon mennä. Niin on se hetken siinä olla. Ja se tekee siitä ihan tollasen niinku sellaisen slimin vähän niinku. Mä en nyt antanut olla, että näköjään tarpeeksi kauan. Laitan tuohon vähän lisää. Joo, tän kikka on se, että annat se hetken aikaa siinä olla. Sitten kun sä annat se olla, niin se tekeytyy siinä ja sitten lähtee kaikki ihan sikavia. Täällä lähtee yleisesti kaikki likakin tosi hyvin veke. Sitten katsotaan mitä. No niin, sieltä lähti ihan kokonaan. No niin. Tuo näyttää vähän voimaa, niin kyllä se sieltä. Sitten ruvetaan. No. Annetaan vähän voimaa. Nyt se alkaa olla puhas. Sitten päästään itse tarrojen liimailuun. Eli heitetään paperit tonne sivuun. Aloitetaan vaikka tästä pikkuläiskästä. Otetaan täältä tämä pikkutarra. Sitten asetellaan se noin. Panataan vähän kiinni. Tosta ja tonne. Vaikuttaa, että on nätisti. Se on siinä. Tää nyt oli hyvin pieni, niin se on hyvin helppo liimata. Mennä sinne vähän jotain ilmakuplaa kyllä jää. Noniin, se on siinä. Ai että. Sitten tää isompi. Tää on aina vähän haastava. Tää on vähän... tässä mä suosittelen melkein, että on nyt mulle tässä saksia, mutta koetaan jos mä en vaikka viiltäis mun hiirimattoa. Hiirimattoa ihan hirveästi tosta. Noin, ja tää vedetään yleensä, tää on hyvä vetää sellainen johonkin tohon asti. Koskahan tää repästyy vaan. En mä ehkä viitti. Vedetään tällä veitsellä. Noin. Toi itse asiassa tonne. Sitten. Tässä on helppoa, että nyt sä voit laskea tän niinku tähän päälle. Sen ei tarvii ykkösellä niinku osua. Periaatteessa. Noin. Voidaan tätä. Nyt on hyvä käyttää esimerkiksi tätä. Ehkä mä vedän kunkin peukulla. Vedetään tää. Täällä mä otan näkee, että istuuko tää sit niinku ollenkaan. Vedetään tosta kiinni. Tosta otetaan vaikka vähän irti. Tää on vaikka puoleen väliästi. Sitten katsotaan, että... Noniin. Tällä on vähän istuu tohon.
Ja huomio, että mikään, tai mistä tahansa kun tilaat tarrasatsin, niin se ei ole aina todellakaan ihan millillään. Koska tällaisenkin, mietin, että joku on joutunut tähän tämän kaavan tekemään, niin oishan se nyt aivan älytön homma saada sen niin ihan täysin millillään. Ja täälläkin kun se menee vähän tosta noin, niin mitä sitten? Kun se fittaa about. Ja jos kaukaa katsoo, niin ei sitä huomaa kukaan. Ja täälläkin just niin. Ei pidä kiinnittää huomiota niihin epätäydellisiin kohtiin. Mutta joo, nyt ollaan se puoleen väliin asti liimattua. Mutta irrottaa vaikka. Otetaan koko loppu homma irti ja pidään toi tonne. Katsotaan, että tää about istuu tähän. Eli just kans sormella painellaan, ettei tuu ilmakuplia sinne, kun ne on sitten ärsyttävän näköisiä siellä, kun on liimannut koko mopailla. Joo, no hetkellähän tänne tää kuplia, niin ai että. Kyllä on sit kiva taas katsoa, että mitä tuli paha tehty. Noin. Saiko se olla siinä? Kyllä mä sanoin, että vähänkään hyvä. Ihan siis vaikka itse liimasinkin, niin sanoisin kyllä melkein, että täydellinen. Niin vähän ton näin ilmakupla, kotaan. Ne saadaan vielä pois, en tiedä näkyykö videolla, mutta... Ja just jos haluaa varmistaa täyden ja täydellisen pysyvyyden, niin suosittelen vetää siis just kuuma-ilmapuhaltimella tai föönillä tai jollain, niin tämän sen jälkeen kun on liimannut tän, niin kokonaan vielä ja sit painelee oikein kunnolla ja just tällaisella voi koittaa työntää ja painaa ja kaikki missä vähänkään ilmakuplia, niin saa ne kunnolla tarttumaan ja sit se ei rupea repsottaa ja sellainen. Ja sama kyllä koskee myös sitä, että pitää niin puhdistaa kunnolla ennen kuin rupeaa liimaamaan. Jos ei puhdista kunnolla ennen kuin rupeaa liimaamaan, sit se rupeaa silti repsottaa, vaikka kuinka otais lämpöä ja kaikkea muuta. Tai sit sinne jää vähintään sellaista scrubbeä sinne sisälle, mutta sellaista. Joo. No, tässä videossa näette, että miten asentaa tarrat oikeasti oikeaoppisesti ja että niistä tulee hyvät. Ja sitten oli tällainen pieni unboxingi. Niin, ja mitä tahansa kysyttävää on tarra-asennuksesta tai mistä tahansa muusta, niin kysy kommenteissa. Mä siellä vastailen kyllä todella hyvin kaikkiin kommentteihin ja juttuihin, mitä siellä kysytään. Niin jos on mitä tahansa kysyttävää tarroista, tarran tekemisestä, logojen tekemisestä tai mistä tahansa muusta, niin mun kautta onnistuu ja laita kysymyksiä, niin mä kyllä myös autan parhaani mukaan. Olen tosiaan mökillä ja en jaksa tässä mitään sen kummempaa videoa tehdä, mutta tässä mä vaihan nyt tän jarrun pois. Tää on vähän, kun tää on aika iso puristin, tai siis iso millinen, tai oliko tää 17 puolikas vai mikä. Mä itse oikein dikkaan tosta, niin mä päätin pahoittelut kaauksesta taas jälleen, voi herra Jeesus. Niin mä ajattelin, että mä lyön tän vakion tohon takaisin, toi on toi hyvä ja toimiva, eihän, tai no ei nyt tiedä hyvä, mutta siis tuolla saiturenkaan lukkaa näin, niin katsoisit jossain vaiheessa, kun jos ostais joko Motomasterin setin tähän tai sitten VMX. Varmaan VMX, kun se on pikkaa halvempia ja kumminkin aika hyvä, niin vaihdetaan toinen päivä pois. Ja noin. Nyt on vaihdettu. Saatiin ihan hyvä pito sinne. Kyllä, pitäisi hankkia tuohon VMX ja työru, mutta no, ei ole kaikkien rahaa. Kyllä se vielä joskus tähän tulee, että joko tonnin jarru tai VMX jarru. Joo, sit voitais repiä noin ja laittaa tuolta uudet tarrat. Tai tuolta uudet tarrat ja tosta uudet swingisuojat ja sit on, ai että. Se on siinä, nyt on Motoreksi tuolla seinässä. Ja tässä kamerakammana on vähän eri sävyiset, mutta ne toi menee äkkiä ton sävyiseksi. Ja sit vielä toi ja sit samat toiselle puolelle, sitten on priima. No niin, nyt on vaihdettu toi ja laitettu swingin syöt. Enää Motorexin logo on keulassa ja lipassa, mutta siellä se saa olla. Toi on ihan hyvä, että toi Motorex on tuolla, se sopii sinne mun mielestä. Ja täällä lipassa, niin eipä sitä kukaan oikeastaan tältä huomaa. Mutta alkaa olla niinku mintissä. On meinaan bränikkä, meinaa piikkirengas, jumalation. Näyttää, että tällä on ajettu kertaakaan, kyllä mä tällä kertaalle kävin jo räppäämässä, mutta on tää kyllä hieno nyt. Paljon parempi, ai että. On se vaan hitto vielä kyllä nyt paljon parempi. Ja tohon on tulossa hiilikuitusuoja, niin saa vähän
harmautta tuolta piiloon, koska tää on jotenkin, riippuen kuin hyvin se kytkinsuojarit mätsää, kun se tuo on yhden kaverin tekemään, sitä niitä vaan vähän niin kuin itsellä ja kavereilla ja tyyli, niin riippuen kuin hyvin se tuohon istuu. Mutta jos se istuu hyvin, niin hyvä. Jos ei, niin sit pitää maalauttaa tämä. Ja ehkä melkeinpä kiksi. Tämä käynnistysfoli. Mä en oikein tiedä vielä, mutta kyllä tästä pitää tätä harmautta saada väkeä. Vanhemmista oli kannea malminnutta, no eipä se nyt tota oikein näe, mutta siis joo. Niin sit lähtee tää ja ehkä tää maalaukseen, mikäli se ei ole hyvä tai mikäli se näyttää liian harmaalta vieläkin. Mutta ne tohon ja sellainen siropohjapanssari pitäisi jostain riipasta tonne ja näin, mutta ai että, on se kyllä vähän paljon parempi. Mietin, että pitäisikö toi ottaa kumminkin irti. Mitä mieltä ootte? Jos mä riipasen tän nyt tästä irti, niin näyttääkö tää nyt paremmalta? Onko parempi? No onhan se kyllä parempi. On. On se näin paljon parempi. Mä ajattelin, että se on tällä paljon parempi, mutta ei. Näin, much better. Tää alkaa oikeesti näyttää niinku todella hyvältä. Meitsi dikkaa. Ai että. On se vaan nätti. Vaikka oma pyörä se onkin. Omalle silmällähän näitä rakennetaan. Se kyllä huutaa sitä, nyt sitä koppaa tuohon, kun mä sain noin swingisuotkin laitettua. Ai. No. Ja sitten mua itseä häiritsee, mä tuolta näkyy vähän ja tän toisen mä liimasin aivan päin. Mutta no, ne olkoon niin toisen ajan huolia. Mutta on tää nyt aivan hemmetisti parempi, jumalation. Kyllä.